Täällä on täys tilanne päällä, saatana. Mä kuvataan tässä vieressä. Kaikkesta tapahtuu. En tiedä, kun oli se ainakin äsken. Väittä parva. Väittä parva. Tää on pitän koveta. Moro. Kelle ne soit? Kyllä tämä on saatana slummialue. Tuosta kasvattaa myöhissä saatana, kun ne vettä rupeaa ruistuttelemaan. Miten se tuollakin on saatana? Mikä sillä on mahdollisesti vuonna? No niin, et ikinä arvaa. Meidän naapurin parvekkeelta noussut 10 metrin lies meidän talo on puheessa. Hyvää yötä. Kerrostalo. No, kato, kuulittiin, että joku ryske kuuluu, niin mä etsin kahtomaan parvekkeelle, niin vittu tuommoista 10 metrin lieskat noussut meidän melkein naapuri tuossa parvekkeella. No vitumoista. Meidän parvekkeella ollaan kahtomassa. Tuossa naapurin parvekkeelta. Niin. 10 metrin päästä noussuu lieskat meitä. Niin. No en tiedä. Tästähän saa kunnon action kuvaa sieltä. No, nyt tuli palokunta. Tässä on autettu, että kun on juoksunut, mutta nuo Telekkarit ja läppärit. Kainalassa vittu. Vieressä. No, tuosta meidän yksi kerros alempaa ja tuosta vieressä. Me ei täällä sampua tuossa meidän kerrossa. No niin, vettä kehiin, perkele. No en tiedä, vaan aika iso, tämä koko kämppä ainakin ihan